iltaa. Pistetään taas onnettuudet pyörimään. Jees, tervetuloa mukaan seurailemaan. Ja tervetuloa myöskin tämän iltainen hurjaistakin hurjempi hurjayleisömme, eli KY:n kulttuurijaosto Helsingistä. Tervetuloa! Siellä on aika hurja meininki päällä ja nyt on aika esitellä tämän iltaisen pelaajamme. Tervetuloa Anne Nieminen Kaarina. Tervetuloa! Ja sitten meillä on toista kertaa mukana Heidi Överman Kokkolasta. Tervetuloa! Ja sitten ihan kotikenttä etu on Ninalla Nina Holmström Helsinki. Tervetuloa! Ja muistakaa, että näillä kolmellakin pelaajalla on mahdollisuus tavoitella upeaa palkintoa, eli mahdollisuus saada puoleksi vuodeksi käyttöön tämä upea urheiluauto! No niin, hei, rauhoittukaa vähän, että päästään ensimmäiseen tehtävään. Okei, ensimmäisen tehtävän aihe on luonnontiede. Luonnontiede ensimmäisen tehtävän aiheena. Laitetaan pyörä pyörimään. Onnea kaikille. Ja Anne aloittaa, olepa hyvä. Niin kuin Niina. 6 ännää. Anne. Niin kuin Anne. Ja niitä löytyy 4 kappaletta. Yhdeksänsataa. T niin kuin Tiina. 3 T:tä. Ostan vokaalin U niin kuin Unto. 2 U:ta. Yhdeksänsataaviisikymmentä. S niin kuin Siiri. 1 S. Neljäsataa. M niin kuin Minna. 1 M-kirjain. Ostan vokaalin E niin kuin Erkki. 4 E:tä. Kahdeksansataaviisikymmentä. R niin kuin Risto. Ei yhtään R-kirjainta valitettavasti löydy. Sitten vuoro Heidille. Ohisektori. Sitten Nina. 3 juttu, ohisektori. Ostan vokaalin Y niin kuin Yrjö. 1 Y löytyy tehtävästä. 3 Sitten Heidi. 850. K niin kuin Kalle. 3 K:ta. Ja H niin kuin Hanna. Ei yhtään H-kirjainta. Sitten Nina. 450. L niin kuin Liisa. 2 L:ää. 3 Vuoro Annelle. Mä yritän ratkaista. Olepa hyvä. Käen kaali tunnetaan myös ketun leipänä. Se on oikein! Käen kaali tunnetaan myös ketun leipänä. Sitä on 500 lajeja Suomessa kasvaa vain tämä käen kaali. Anne saa illan ensimmäisen tehtävän ratkaisusta hopeiset Amira kaula sekä korvakorut. Näin hienosti pelattiin ensimmäinen tehtävä ja täytyy sanoa, että kun tavoitellaan tuota henkilöautoa puoleksi vuodeksi käyttöön, niin tässä on aika hyvät pohjat sulla tällä hetkellä. Sä johdat ekan tehtävän jälkeen pistellä 10 950. Siirrytään toiseen tehtävään. Toisen tehtävän aihe on ajankohtaisuus. Ajankohtaisuus toisen tehtävän aiheena. Ja pelissä on mukana yllätyssektori ja sitten Heidi aloittaa, ole hyvä.
1600. K niin kuin Kalle. Kaksi koota. M niin kuin Matti. Ei yhtään M-kirjainta. Ja sitten Nina. 200. J niin kuin Jaakko. Kaksi J:tä. Kahdeksansataa. T niin kuin Timo. Yksi T. 1000. Sitten Anne. 1000. Heidi. 1350. H niin kuin Heikki. Ei yhtään H-kirjainta. Nina. 600. P niin kuin Pekka. 3 P:tä. 600. N niin kuin Niina. 4 N:ää. 500. V niin kuin Ville. 2 V:tä. Yritän ratkaista tehtävän. No olepa hyvä. Japanissa ajetaan kovaa viikonloppuna. Se on kuule oikein! Yes! Japanissa ajetaan kovaa viikonloppuna. Eli Formula 1 osakilpailu sunnuntaina ja silloinhan ratkee myös sitten tämä maailmanmestaruus. Toisen tehtävän ratkaisusta Nina saa jäätelökoneen. Millä ihmeellä sä pystyit ratkaisemaan ton tehtävän niin nopeasti? Mä tykkään katsoa hirveästi formuloita ja mä oon ollut itsekin paikan päällä niitä katsomassa. Ja mulla on se sunnuntai-formulakin, se on semmonen puhelimet irti seinästä ja telkkari auki, kyllä. Kysytään sulta, että kumpi voittaa, Schumacher vai Häkkinen? Häkkinen. Entäs yleisön mielestä, kumpi voittaa, Schumi vai Häkkinen? Se on varma juttu. Sitä me toivotaan myöskin. Kaikki muutkin. Hei, pistetilanne on seuraavanlainen. Sulla on, Nina, pistetä 6400 ja mennään tauolle. Anne johtajassa pisteellä 10950. Yeah! Musta Heinzin ketchup on tosi hyvä. Ich mag Heinz Tomaten Ketchup auf Nudeln, gelbe Chips, in Pizza, Hamburgerlaise. It's the one and only Potatismos. Und die dann nicht Chips. It brings out the tomato. Es ist so schön zum Drücken. Über Heinz Tomato Ketchup, c'est tout ce qu'il faut. Oh, sieh, das ist tolle. Oh, ja. Heinz Tomato Ketchup. Koko maailma sanoo Heinz. Meillä on. City Marketista saat aina parhaan saalin metsästysonnesta riippumatta. Nyt Kassler porsaan ulkofile 29,90 € kilo. Vain ekspertiltä kotimainen Salora Samba, markkinoiden nopein teksti-TV. Tyylikäs, moderni design. 3695. Heti aamulla ekspertille. Elina on hyvin, hyvin vilkas ja eläväinen. Hän on isältä perinnyt siniset silmät. Välillä huolestuttaa, että miten hän selviää. Toki on helpompaa, kun Elina on isompi. Osaa olla yksin ulkona ja osaa tehdä enemmän itse asioita. Ei tarvi äitiä niin paljon. Olen kertonut Elinalle, että isi on mennyt taivaaseen. Nämä harrastukset on sellaisia, mihin mä en voi osallistua. Eli en voi käydä talvella luistelemassa, hiihtämässä. Mä oon onnellinen siitä, että mulla on toi lapsi.
Tuhansien suomalaisten ongelmana on kova vatsa. Duvalak-jauhe on helppo ja luonnollinen tapa hoitaa ummetusta. Kätevä sekoittaa myös puuron, teen tai kahvin joukkoon. Sopii kaiken ikäisille. Duvalak ja kaikki sujuu helpommin. Nyt myös isompi 500 gramman pakkaus. Nyt Loton jättipotti on noin 8 miljoonaa markkaa. Se voit olla sinä jo lauantaina. Öljy on Shell Helix. Eksperttejä ovat kodinkone Markus ja konemyynti Pekka Saari. Kärpät jälleen tulikokeessa. Vastassa lauantaina Haukat. Sunnuntaina ja maanantaina Team Canada. Tule jännäämään. K-Markettisi tarjoaa. Fazerin leipomon puikulat 9,90. Huittisten piknikpaisti 19,90. Sekä Malvialan juhlapiirakat 50 kappaletta 26,90. Plussaa joka ostoksesta. Minä uskon, että elämä pitää ahmia. Sorbas musikaali Kemin kaupungin teatterissa. Tervetuloa iloisen kulkurin seuraan. Täällä taas ollaan. Tervetuloa takaisin seuraamaan Onnenpyöräpeliä. Meillä käynnistyy kolmas tehtävä. Tehtävän aihe on yleistieto. Yleistieto on siis kolmannen tehtävän aiheena. Ja pelissä on mukana superyllätyssektori. Sitten päästään aloittelemaan kolmas tehtävä. Nina, olepas hyvä. K niin kuin Kalle. 2 K:ta. R niinku Risto. 2 R:ää. 400. H niinku Heikki. 1 H. 200. V niinku Ville. 1 V. 350. J niin kuin juusto. 2 J:tä. Ostan vokalin A. A niin kuin Andro, 2 A:ta. 300. T niin kuin Tiina. 3 T:tä. 700. L niin kuin Liisa. 3 L:ää. 1 300. N niin kuin Niina. 2 N:ää. Sulla on 9 000 pistettä. Ostan vokalin O, niin kuin omena. 5 O:ta. Ohi sektori. Anne. Neljäsataa. S niikon Susanna. 1 S. Ostan vokaalin U niikon Ulla. 2 U:ta. 1 350.
M-niikon Mikko. Ei yhtään M-kirjainta. Sitten Heidi. Ja se on siinä superyllätyssektorilla. Ja tämähän tarkoittaa sitten sitä, että jos Heidi ratkaisee tehtävän, niin saa sitten tehtäväpalkinnon plus vielä sitten superyllätyspalkinnon. Otetaan tämä sektori nyt vaikka pois tää, ettei sotketa enempää. Noin, ja nyt jatketaan peliä normaalisti eteenpäin. Voit pyörittää, vaikka jos haluat ratkaista. 900. P niin kuin Paavo. Ei yhtään P-kirjainta. Nina. Ohisektori. Anne. Tuhatkuussataa. B niin kuin Bertta. Ei yhtään B-kirjainta. Heidi. Yleistietotehtävän aiheena 1350. Ostaisin... Eikö tämä tuottaa konsonanttipyöräytyksen jälkeen? F niin kuin Faro. Ei ole F-ää tässä. Sitten Nina. $850. C niin kuin Cecilia. Yksi C. Yritän ratkaista tehtävän. Olepa hyvä. Cheddar on koloton ja kellertävä juusto. Se on oikein hyvä, Nina! Täysrasvainen englantilainen juusto. Cheddar on koloton ja kellertävä juusto. Ratkaisusta Niina saa kultaisen Beverly Hills kaulakorun. Onneksi olkoon vaan palkinnossa, Niina. Näin on menty kolme tehtävää erittäin jännittävässä onnenpyöräpelissä. Saas nähdä, miten tässä käydään tänään, sillä Niina johtaa aika hurjalla pisteellä 15 950. Mennään sitten saman tien neljänteen tehtävään, ja neljännen tehtävän aihe on musiikki. Musiikki on siis neljännen tehtävän aiheena. Ja laitetaan pyörä pyörimään ja Anne aloittaa, olepa hyvä. 1300. Niin kuin Niina. 5 N:ää. 6500 pistettä saman tien. Ostan vokaalin O niin kuin Olli. 2 O:ta. $950. T niin kuin Tiina. T niin kuin Tiina. 3 T:tä. Ostan vokaalin E niin kuin Erkki. 1 E. $250. R niin kuin Rebekka. 1 R. 650. S niin kuin Susanna. 1 S. Ostan vokaalin I niin kuin Iivari. 5 I:tä. $600. L niin kuin Lauri. 1 L. Ostan vokaalin A niin kuin Anne. 4 A:ta. $250. P niin kuin Petra. P niin kuin Petra. Kumpi pehmeä vaikka? Pekka. Pekka, kova P. Joo. Ei ole yhtään kovaa P:tä. Sitten vuoro Heidille. 300. K niin kuin Kalle. Ei ole yhtään K-kirjainta. Sitten Nina. 850. B niin kuin Bertta. 1 B.
800. H niin kuin Heikki. Ei ole H-kirjainta tehtävässä, vuoro Annelle. $950. M niin kuin Mikko. Yksi M-kirjain. Mä yritän ratkaista. Ole hyvä. Tambura on intialainen soitin. Tiedätkö mitä? Se on oikein! Tambura on intialainen soitin. Nyt Annelta löytyy reseptit joka tilanteeseen. Palkintona Makujen maailma -kirjasarja. Onneksi olkoon vaan ne palkinnosta. Näin mentiin Joni Pärpelissä 4 tehtävää ja aika huimia pisteitä kerättiin. Mutta Heidi, tänään sä olit vähän niinku kuunteluoppilana täällä tyttötriossa. Mutta sä oot viihtynyt meidän kanssa täällä 2 otteeseen. Erittäin paljon kiitoksia, että olet ollut mukana pelailemassa. Mukavat syksyn jatkot. Kiitoksia. Kiitos Samu. Kiitoksia. Ja sitten Nina johdit taas ennen viimeistä tehtävää hurilla pisteellä 15 950. Tänään hienosti toiseksi. Kiitoksia. Käynnistää mukavat syksyn jatkot. Ja sitten tänä iltana Onnenpyöräpeli sai uuden voittajan Annesta ja muuten pisteellä 21 550 Onnenpyöräpelin voitto plus sitten vielä arvaa mitä auto ranking listalle 3. ja bonus tehtävää. Ja täällä sitten ollaan taas bonustehtävässä. Tervetuloa seuraamaan ratkomaan tätä tehtävää. Nyt olisi tiukat paikat Annella. Mm-hmm. Tsemppiä, yritä Jouko. Minkälaiset fiilikset on? Jännittää tietty hirveästi. No, mä kerron sulle palkintovaihtoehdot. Ja ne tulee tässä. Viikon matkoja yhdelle olisi tarjolla. Ja ensimmäinen lomakohde on Fuerteventura. Toinen vaihtoehto on Gran Canaria Bahia Felix. Ja kolmantena vaihtoehtona Madeira. Erittäin hienoa matkakohteita, eikö niin? Niin on. Ole hyvä, Anne. Siitä voit valita oman värin. Hyvän sininen. Sininen, no niin. Okei. Tehtävän aihe on televisio. Televisiotehtävän aiheena siellä on yksi aakko, siis kuulumata merkki. Saat konsonanteista apuja. S niin kuin Siiri, P niin kuin Petteri ja vokaaleista I niin kuin Ilmari. S, P, I. Valitse yksi konsonantti ja yksi vokaali. Mikä konsonantti otetaan mukaan tehtävään? N niin kuin Niilo. N niin kuin Niilo. Ja A niin kuin Anne. A niin kuin Anne. N ja A. Noin paljon tulee apoja. 30 sekuntia aikaa lomaa olisi tarjolla televisiotehtävän aiheena. Aika alkaa nyt. Sunnuntai-raportti. Se on siinä! Yeah! Sunnuntai-raportti. Loistavasti ratkaistu. 19.40 sunnuntaisin MTV3-kanavalla. Sunnuntai-raportti ja nyt katsotaan tämä raportti. Mitä tämä tarkoittaa? Aukaisi siitä vaan läppä Lappa ylös. Madeiralle! Yes! Onneksi olkoon vaan, Anne. Tämä meni todella upeasti. Tästä on hyvä jatkaa. Ja sitten jatkossa nähdään, että pääsetkö sä skapailemaan tuosta auton käyttöoikeudesta. Yes! Sä oot sen ranking-listalla. Kiitoksia yleisölle ja kiitoksia sinne kotiin, että oli täällä mukana. Nähdään. Moi moi! Oikein hyvää illan jatkoa. Moi moi! Tämän hoitaa.